Moikka! Tässä sitten vuonna 2025 meillä tuli vuoroon kuisti, joka on jo kaivannut remonttia monta vuotta, mutta sitä ollaan siirretty, kun tiedettiin, että siinä joutuu kuitenkin vähän tekemään hommaa enemmän, niin siihen ei ollut tuossa nyt aikaa aikaisempina vuosina. Mutta tosiaan kun kävin läpi, että mitä kaikkea sen tarvitsee tehdä, niin tuon katon suhteen nyt ei sitten tarvinnutkaan muuta tehdä, kun nämä kattolaudat nyt vaan maalata ja laittaa ne suoraan. Ja sitten siellä oli isoja rakoja, niin niitä rakoja vähän pistin umpeen puukiiloilla ja liimalla. Siellä nimittäin oli 20 ampiaisen pesää tuolla katon sisällä. Tässä vadissa nyt on osa niistä. Niin sitten tuolla alhaalla tilannehan nyt oli vähän huonompi kuin, tai siis se oli huonompi kuin luulinkaan, mutta se, että joka tapauksessa me oltaisiin se alakerta laitettu uusiksi, koska tässä samalla kun tätä kunnostetaan, niin muutetaan lattiarakennetta niin, että nuo portaat lähteekin tuon kuistin ulkoreunasta ja jää ulos, kun ne tässä vanhassa systeemissä on tullut tuonne kuistin sisälle, niin me saatiin sillä ratkaisulla nyt siihen hyötylattiapintaan enemmän tuohon kuistiin. No tosiaan tuolla alakerrassa olikin kyllä yllättävän huonossa kunnossa sitten nuo hirret, sekä nuo vaakahirret että pystyhirret. Ja täällähän on aikaisemmin tehty, niin kuin nyt tästä näkee, niin jo jonkunnäköinen remontti, korjausta tehty vuosien varrella, ja siinä on laitettu huonon hirren päälle sitten tervettä autaa, tervettä lankkuu, johon nyt tuossakin oli nuo ulkovuoroslaudat saatu kiinni. Ja samaten tämä pystytolppa, niin tuo alaosa on myös, noiden kaikkien pystytolppien alaosat on vaihdettu joskus. Ja sitten nekin on mennyt huonoksi. Ja sitten on tehty tommonen korjaus siihenkin, että on laitettu lankkua pystyyn, joka on ottanut sitten hirrestä siitä kohtaa kiinni, missä vielä on ollut jotain tervettä siihen aikaan olemassa. Mutta tosiaan toi on nyt niin hentonen kyllä tuo rakenne, että siinä kun sitä lähdettiin purkamaan, niin tarvii joka vaiheessa sitten olla tarkkana, ettei sieltä pääse hallitsemattomasti mitään niin kuin romahtamaan. Ja tuota alakertaa kun siinä sitten tutkin, niin vaikka toi nyt oli noin surkean näköistä toi hirsi, niin kuitenkin täällähän löytyikin iloinen yllätys. Siellä oli aivan mahtava tuuletusaukko tuonne rossipohjaan. Ja nyt tämän remontin yhteydessähän se tuuletus jätetään tänne voimaan. Sitä ei nyt olla kuistilla tehdä tiiviiksi tätä rakennetta. Sinne jätetään ilma-aukkoja, luukkuja. Niin nyt tulee hyvä mieli siitä, että tuo tuulettuu tuo pohja. Kuistin lattia oli jo monta vuotta, tai on ollut jo monta vuotta niin, että siinä vähän nuo laudat pääsee keikkumaan, kun siinä astuu. Ja se on nyt johtunut ihan sitten siitä, että täällä nämä tukirakenteet, tuo keskimmäinen palkki on erittäin hyvässä kunnossa. Se on ollut vakaa, mutta sitten nämä muut on ollut tämmöisiä, niin tuossa kun on naulalla lauta kiinni, niin pääsee siinä vapaasti keikkumaan. Ulkosyrjistä noista hirsistä hän näki, että ne on huonot, mutta tosiaan sisältäpäin ne näyttääkin ihan niin kuin terveelle. Tuossa on esimerkki siitä, että kuinka saattaa ulkonäkö hämätä. Että vaikka se näyttää hyvältä tuo hirsi, niin se on aivan valmis. Mutta se on jonkun 130 vuotta nuo hirret tuossa ollut, imennyt noista kivistä, joissa ne on ollut suoraan noiden kivien päällä, niin imennyt niistä koko ajan kosteutta ja ylhäältä valunut kosteutta, niin on ne pitkään siinä ollutkin. Että
Ei se hirsi ikuista ole. No nyt on noin seinää vasten olevat pystyhirret jatkettu. Ja tonne sivuihin on laitettu noin perustuskivien päällä olevat vaakahirret. Ne on painekyllästetystä hirrestä. Ja sittenhän tässä on tämä etuosa, joka nyt on se vähän haastavempi projekti, ja siinä sitten vähän nostetaan näitä etutolppia myöskin, kun tuo on tuo kaide tuossa. Se on aika lailla kallellaan eteenpäin. Niin ehkä jonkun 3 senttiä saa tätä nurkkaa nostaa. Niin. Siinähän noi oli nuo alahirret kyllä tässä edessäni aivan surkeet. Ja sitten tosiaan antanut sen verran tuolta sitten periksi, että pudonnut sen 3 senttiä tää nurkkakin esimerkiksi. Niin, siinä on helpompi tehdä se niin, että ton edessä olevan vaakahirren laittaa 2 palasta, liittää ne keskeltä sitten noilla naulausraudoilla toisiinsa kiinni sillä, että ei tarvitse noita kaikkia 4 etunurkkaa kerrasta niin kuin nostaa ilmaa tai jättää roikkumaan. Että voi tehdä niin kuin puolen kerrallaan. Siinä on nyt sitten kuistin etunurkan lahopysty hirsi. Otetaan se tuosta samasta saumasta, mitä sitä joskus on jatkettu. Meillä on tässä nyt 2 pullotunkkia tukemassa tätä noilla pystyillä, niin, ja sitten sen lisäksi on 4 rankaa tässä kanssa kiinni tommosessa poikkipuussa, mikä tonne on laitettu noihin katon kanto-osiin. Nyt vaihdetaan tää 2 osassa nämä kaksi hirttä. Tässä menee kerrasta. Tossakin on puukkosaalla sahattu noin ruosteiset naulat, mitkä tosta on mennyt läpi. Siinä olisi ollutkin tekemistä muuten niitä irrottaa, mutta puukkosahan terä tonne väliin. Sillä niin tää on nyt kans tässä ihan irtonainen. Työmaa alkaa näyttää jo vähän siistimmältä. Siinä on nyt tosiaan noin pystyhirret korjattu, vaihdettu huonot alaosat. Ja sitten tuo alahirsi on nyt painekyllästettyä ja se on siellä suht vaaterissa. Ja tuossa nyt laitetaan vielä kiviä sinne alle. Se ottaa kannatuksen nyt sitten vähän reilummin tostakin kohtaa. No niin, tällä laillahan se meiltä tää kulku tapahtuu täällä nykyään. Tässä on varmaan jo viikonpäivät näin kuljettu, mutta nyt on tässä näköpiirissä asiaan pelastusta. Nyt on käyty hakemassa lisää ruuveja, kulmarautoja ja puutavaran pitäisi kaikki olla. Ja pääsee taas jatkaa projektiin. Ei muuta kuin viedään kännykkä takaisin sisälle.
Aina ne ruuvit pääsee loppumaan kesken, mutta nyt on tilanne tällä hetkellä juuri aika semmonen silmiä hivelevä. Tosta on nyt kiva jatkaa. No, tänään päästiin jo lattiakaisia, ei harjakaisia, mutta lattiakaisia viettää. Siitä puuttuu vielä ruuvit tuosta kahdesta keskikannakkeesta. Keskirivit päädyistä on ruuvattu jo. Ja nythän siinä sitten ehkä vähän ottaa huilia tästä projektista ja tehdään tuohon jotkut väliaikaiset rappuset. Siihen on tarkoitus tehdä tästä samasta tavarasta, lämpökäsitellystä kuusesta. Niin, rappuset. Sitä on tuossa vielä monta lankkuu hyvin tulee. No, siinä on yläpuolisten tippalistojen asennus käynnissä, tai ei sinne muita tippalistoja tukkaa, kun tähän alareunaan tulee vain viistetyt ulkovaraslaudat. Näiden listojen jälkeen tosiaan niitä lautoja voi ruveta asentaa, ja sittenhän tarvii nämä rappuset tästä tehdä. Ottaa nämä väliaikaiset pois, ja nuo juoksut ehkä käy sitten siihen loppuratkaisuukin, ja laitan vielä kolmannen juoksun sitten keskelle. Siirrän noiden pilareiden ulkoreunaan nuo juoksut todennäköisesti, ja saadaan pikkasen näyttävämmät rappuset sillä tavalla. Ja sitten nuo keskikohdat, mitkä aion jättää sillä tuuletusaukot niihin, niin niitä ei vedetä nyt niillä ulkovaraslaudoilla umpeen, eikä tuolta rappusten alla olevaa aukkoa. Niin ne mä katon sitten sen jälkeen, kun ollaan toi muuten saatu tuo ulkovaraus. Noissa kuistin keskellä olevissa pystytuissa niin käytin tommosia terassijalkoja. Ja nehän nyt oli kyllä todella kivat. Kun ne vaan siitä vetää tiukkaa niin ei huolta siitä, että se lattian kallistus muuttuisi siitä, että jos sä käyttäisit nyt niin kuin vaan pelkkää lankkua siinä, niin jos olet sen saanut pari milliä liian pitkäksi tai lyhkäiseksi, niin kallistukset menee pieleen. Tollanen sai helposti ja kestää kyllä taatusti sen rasitteen, mikä tuohon kuistin lattiaan tulee. Suosittelen.
No, tänne kuistin alle, rappusten alle laitoin tuommoisen jänisverkon. Sillä nimellä se siis kulkee, mutta se nyt estää, ettei tänne sitten muitakaan eläimiä pääse tänne alle. Täällä on itse asiassa aika kodikkaan näköistä nyt, kun tuolla Pirjo rapsuttelee ja hioo tuolla kuistin yläpuolella, niin laitettiin vähän suojaa, ettei tämä ihan kauhean pölyseksi tämä alakerta. Niin tämähän on varsin kodikasta nyt täällä. Sinne jäi sitten tuo kulku tuonne varsinaisesti talon alle tuossa ulkoirtaan. Että kyllä nyt kelpaa käydä tarkistelemassa täälläkin, että mikä on tilanne. Niin, täällä nyt pahimmat tämmöiset käsipuut on kyllä niin huonossa jamassa, että siinä on nyt askaretta saada noita kuntoon. Vähän turhaa askaretta, se olisi ollut kyllä nyt helpompi laittaa siihen uudet käsijohteet, mutta mennään nyt näillä. Tarvii nyt kitata ja sitten näitä pahempia kohtia tarvii ehkä puukiilaa laittaa tonne kittiä, liimaa, ruuvia. Ja sitten näissä on isot halkeamat nyt sekä näissä käsijohteissa että sitten noissa tolpissa, että sinne uppoo kyllä, se on ollutkin ennen sitäkin kittiä, niin kuin tuosta näkyy. Nuo vanhat käsipuut on sillä lailla kulunut, että ne on tuossa sateessa ja sitten auringonpaisteessa ollut vuosikymmeniä, niin ne on tosiaankin kulunut. Ja sitten noista oksankohdilta, kun se puu on kovempaa, niin se ei siitä sitten niin kulukaan. Tämä on aika muhkurainen tämä kaide, mutta sitten kun mulla on tämmöinen pitkä höylä, niin sillä on tosta jo höylännytkin, niin se nappaa sitten siitä kiinni, mikä kohta on korkeammalla. Ja semmonen. Tämä toisen reunan ilmanvaihtoluukku toimii siis myöskin tämmöisenä lisäsäilytystilana. Täällä pysyy juomat viileämpänä kuin nyt monessa muussa paikassa. Ja varsinkin jos tuonne kylmälaukkuun laittaa vielä jääpallapusseja, niin sitten varsinkin.
tuolla näkyy toisella puolella tämä sama lukku, joka on ihan kulkulukku tänne alas. Ja sitten rappusten alla on tuo iso lukku. Täällä vaihtuu nyt 3 suunnasta ilmaa. Kuisti on aika lailla valmis. Maalit kestää vielä kuivua, ei ole valaisimia saatu tuonne. Tai tuota valaisinta ja sitten tuohon pylvääseen tulee kello, niin niitä ei ole saanut kiinni. Mutta siinä se nyt on. Kiitos kun katselit. Moi!